Sä kuuntelet Toimistolla podcastia. Sarjan aikana tullaan keskustelemaan toimitilojen ja toimitilamuutoksen merkityksestä liiketoimintaan, brändiin ja yrityskulttuuriin. Kutsumme vieraiksi lukuisia eri alojen ammattilaisia ja puhumme toimitiloihin liittyvistä asioista niiden oikeilla nimillä. Mun nimi on Johanna Seppälä ja mulla on vuosien kokemus toimitilamuutosten johtamisesta Suomessa ja ulkomailla. Mä oon Jossan toinen perustaja. Mä olen Sara Antila ja mulla on pitkä kokemus projektijohtamisesta tilasuunnittelun parissa ja vuosien kokemus viestinnän asiantuntijana aiemmassa elämässä ja olen Jossan toinen perustajista. Tervetuloa. Tervetuloa. No niin, tänään meillä on vieraana Toimistolla podcastissa Tiina Pylvänäinen, joka on henkilöstöjohtaja, vastuullisuusjohtaja Frendyltä. Lämpimästi tervetuloa, tosi kiva saada sinut tänne keskustelemaan meidän kanssa. Kiitos, tosi kiva tulla. Tervetuloa. Tänään meillä olisi aiheena toimitilamuutokset ja syyt, minkä takia toimitilamuutoksiin päädytään. Mutta ennen kuin mennään tarkemmin siihen, niin kerroksä sä, Tiina, vähän itsestäsi, mitä sä teet kaikki päivät ja mikä on Frendy? Mä varmaan tekisin vaan urheilua kaikki päivät, mutta kyllä mun täytyy vähän elantoni eteenkin tehdä, niin olen tosiaan nyt kesäkuussa tulee 2 vuotta Frendyllä, toimin henkilöstö- ja vastuullisuusjohtajana ja siellä tehdään valtavaa transformaatiota. Frendy on 2021 vuonna perustettu IT-alan infopalveluja tarjoava yritys ja ollaan sitä rakennettu tässä nyt sitten muutamia vuosia ja olen tämmöinen henkilöstöjohtamisen, kai mä oon jo aika pitkän linjan tekijä kuitenkin, että on. Kyllä mä oon ymmärtänyt. Kyllä. Kauan olen jo sitä tehnyt jo muutosjohtamista, muutoshankkeita ja henkilöstöjohtamisen ihan perusjuttujakin. Ja nyt sitten tietenkin tätä vastuullisuutta, mikä on valtavan iso ja onneksi niin tärkeä teema. Joo, me toimitilamuutoksissa niin todellakin kulkee käsi kädessä. Kyllä. Joo. Hei, ihan mahtavaa saada sut tänne. Mä jo lämpenen tässä. Miljoona kysymystä mielessä. Mutta todellakin niin puhutaan toimitilamuutosten syistä, minkä takia yritykset muuttaa suurempiin, pienempiin erilaisiin toimitiloihin. Ihan joskus vaihdetaan niin kuin kokonaan jopa kaupunkia, mutta ei mennä nyt ehkä siihen, että ylipäänsä se, että miten sä koet sun taustaan nähden ja Frendyyn nähden, niin mitkä on niitä suurimpia syitä näille muutoksille? No, kyllä se varmasti lähtee ihmisistä ja siitä kulttuurista, mitä siellä yrityksessä halutaan elettävän ja millä tavoin toimia. Ja joskus ehkä se uusi alku myös siihen, että lähdetään tekemään asioita jollain tietyllä tapaa. Ja ehkä nyt tässä meidän muutoksessa, missä tosiaan alun perin 13 yritystä fuusioitiin yhteen ja sen jälkeen on vielä tullut 5 lisää, niin täällä Helsingin seudulla, missä me tehtiin ihan konkreettinen toimitilan muutos, niin se lähti niin kuin ihan puhtaasti siitä tarpeesta, että me haluttiin rakentaa sitä yhtä Frendyä valtakunnallisesti, mutta Helsingin seudulla oli niin monta yhtiöä ja mietittiin, että no muutetaanko me jonkun niistä tiloihin ja no miten tämä kaikki nyt sitten toimii ja kuka mahtuu minnekin ja kenen tontille tullaan ja niin poispäin. Me todettiin, että no jos me halutaan olla yksi yhtenäinen Frendy, niin silloin meidän kannattaa aloittaa semmoiselta puhtaalta pöydältä ja niin sanotusti tämä pääkonttori sitten tänne Helsinkiin syntyi ja se on ollut mun mielestä tosi onnistunut hanke kaiken kaikkiaan, erityisesti siitä näkökulmasta, että kaikki me tultiin sinne ihan uutena. Niin. Se ei ollut niinku kenenkään vanha koti, että kaikki tuli sinne niinku tutustumaan uuteen ja löytämään niinku sen oman paikkansa sieltä, että meillä se konkretisoitu tosi vahvasti, että se oli hyvä juttu. Sitten toki muualla Suomessa, kun on näitä vanhoja paikallisia yrityksiä, niin on jääty niille toimistoille pääsääntöisesti, että jotain freshausta on ehkä tehty siellä ja ollaan tässä ehkä vähän oma agenda, että toivon, että tehdään sitä vielä enemmän, että siitä syntyy vielä vahvemmin se semmoinen, että me ollaan Frendy eikä sitä vanhaa
yritys. Niin, eli siihen liittyy myös ihan kulttuurin muutos ja toimintatapamuutokset ja kaikki Kyllä, tämmöiset. kyllä. Ja sitten se semmoinen fiilis siitä, mitä sä näet sun ympärillä ja miten tehdään. Ja varsinkin sitten, kun yhtäkkiä sanotaankin, että sä et ole enää siinä, että se vanha tavallaan päättyy. Mutta sitten jos sulle ei tuoda mitään sellaista tosi konkreettista, paitsi nyt tietenkin niin kuin tiimityöskentelyä, esihenkilötyön ja tämmöisen kautta. Ja tietenkin hankkeet on aivan eri ja tekemiset jossain määrin eri ja niin poispäin. Mutta jotenkin ehkä se, että kyllä kai ihminen tarvii vähän sellaista konkreettista, Kyllä, mitä vähän käpälöidä niin sanotusti. Niin. Ja paljonko teillä oli porukkaa, mennään hetki vielä ihan teknisiin, niin ymmärtää vähän niin kuin, kuinka monesta henkilöstä oli kyse, niin paljonko teillä muutti sinne saman katon alle? No semmoinen vähän alta satama katon sua, kun sä oot Exceleitä pyörittänyt meille. Mutta semmoinen noin 100 on. Ja sitten semmoinen reilu 200 on sitten muualla Suomessa. Joo, eli 300 yhteensä. Joo, reilu, niin kyllä. justiin. Aivan. Mä pienen siis täkyn otan tuosta, kun puhuit just niistä muista konttoreista ja tästä, kun puhuttiin organisaatiopsykologi Anna-Mari Heikkilä, kannattaa muuten kuunnella se meidän podcasti myös aiemmilta, niin puhuttiin just tästä miksi Anna-Mari kutsui sitä, että ihmisillä on just tämmöinen niin kuin paikka, niin kuin automatisaatio tai joku muu, että nimenomaan, että sä tarvitset sen paikan, missä sä oot ja se on sulle niin kuin tärkeä. Ja sitten tietyllä tavalla, että jos nämä uudet tai vanhat toimistot jää ja sitten tulee vain uudet niin sanotut brändielementit sinne, niin sehän tietyllä tavalla pitää sitä vanhaa elossa siellä. Niin kuin jos ajatellaan, niin kuinka haasteellista se on niin kuin johtaa sitä kulttuuria niin kuin siltä kantilta, että jos jäädään vanhoihin tiloihin tai suhteessa siihen, että muuttaisi uuteen. Joo. Ja mä ehkä tässä haluan sinänsä ottaa kantaa, pitäisikö nyt muuttaa vai ei. Siihen vaikuttaa todella monta tekijää ja onko se mahdollista ja milloin ja miten se on järkevä toteuttaa ja niin poispäin. Mutta siinä mielessä tuo, että onhan ihan selvää, että tällaisessa valtavassa fuusiossa puhutaan 18 yrityksestä, jossa ihmisillä on kuitenkin pitkäkin historia siinä yhtiössä ja tietenkin jokaisella on oma työhistoriansa. Sen lisäksi niin ihan väkisinhän tullaan niine vanhoine kulttuureineen tähän uuteen mukaan. Ja kyllä niitä alakulttuureja siellä elää edelleen. Ja se on ihan ok, mutta sieltä pitää tavallaan pystyä nostamaan niin kuin ne parhaat elementit esille. Ja sitten sekä niin kuin, ehkä johtaa vähän kova sana, mutta tavallaan johtaa sitä uutta kulttuuria just tällaisen niin kuin ymmärryksen ja hyväksynnän ja tietoisuuden kautta, että hei, että joo, että no itse asiassa joo, mä tykkään kyllä tästä uudestakin, että vanha oli hyvä ja päästään irti siitä, että ennen oli aina paremmin, koska se harvemmin on itse asiassa totta, mutta kuitenkin, että tavallaan, että ollaan avoimia sille uudelle, mutta että siinä yrityksen täytyy rakentaa erilaisia elementtejä, että yksilöiden on helpompi sit siihen tarttua ja niin tavallaan tulla mukaan siihen muutokseen. Niin, ja hyväksyä sen, että se kyllä, uusi voi jopa olla parempaa. Kyllä, joo, ja siis tällaisessa transformaatiossa, mitä mekin ollaan tehty niin kuin monesta yhdeksi, kun se vaatii ihan älyttömästi ihmisiltä. Siis se ei todellakaan helppoa. Kaikki järjestelmät menee uusiksi, toimintamallit menee uusiksi, johtaminen on uutta ja tiimit on uutta. Se vaatii sitä kuuluisaa resilienssiä tosi paljon ja tavallaan pitää tehdä tosi paljon töitä siellä niin kuin työympäristössä ja siinä, että miten se arki sujuu ja sitten luoda niitä muita elementtejä siihen päälle. Et ei ole niin kuin helppoa. Niin. No ei varmasti, siis tuossa oli jo niin kuin valtava, mä hengästyin, mä kuuntelen Mutta jos otetaan pari askelta taaksepäin, niin miten, kun te lähditte miettimään tätä projektia, niin teille ilmeisesti, tai sä kerroit, että olitte käynyt niin kuin pohdintaa siitä, että mennäänkö jonkun vanhoihin tiloihin ja niin poispäin, että päädyitte sitten siihen kokonaan kaikille uusiin tiloihin, mikä on täysin ymmärrettävää. Niin miten te lähditte viemään sitä eteenpäin? Millä tavalla te otitte siihen henkilökuntaa mukaan ja minkälaiset kriteerit teillä oli tavallaan sille tilalle? Joo. No jos nyt tosiaan puhutaan tästä niin kuin Helsingin päädyn tekemisestä ja tästä muutosta, niin totta kai siellä on taustalla myös taloudellisia tekijöitä, että onko järkeä pitää useita eri toimitiloja, joissa on muutamia henkilöitä tai muutamia kymmeniä henkilöitä, kuin että sulla on yksi toimitila ja yksi paikka. Ja no sitten me lähdettiin pohtimaan sitä niin kuin johtoryhmänä, että miten me haluttaisiin
sijoittua niin sanotusti, että minkälainen malli meille sopisi. Ja sitten todettiin, että kyllä me halutaan niin kuin pois näistä vanhoista. Ja nämä vanhat ei ollut edes hirveän moderneja, eikä ne ollut muokattavissa. Ja näin, että tavallaan haluttiin ihan niin kuin uutta ja toimivaa ja meidän näköistä. Ja sitten kun siitä se niin tajuttiin, että nyt tämä niin kuin pitää laittaa myös tapahtumaan, niin sitten lähdettiin tietenkin hakemaan niin kuin projektipäällikköä, koska totesin siinä kohtaa, että vaikka montaa hattua voinkin pitää päällä, niin, mutta tätä mä en niin kuin osaa, että tähän pitää saada ammattilainen tekemään sitä. Ja valittiin niin kuin projektipäällikkö, joka pystyy niin kuin hanskaan sekä sitä niin kuin visuaalista ja niin kuin sitä puolta, että miltä se näyttää, miltä se tuntuu, missä se on, mitä siellä pitää tapahtua ja minkälaisia toimintamalleja sinne pitää rakentaa. Mutta se henkilöstön mukaanotto tuli muistaakseni aika alussa, että me alettiin niinku puhua siitä, että me halutaan, että Friendy muuttaa ja meille tulee yksi toimitila. Me tehtiin kyselyä ihan siis, että minkälaisia toiveita ihmisillä on toimitilojen suhteen, missä ihmiset toivoo, että ne on, mikä niin kuin saa heidät ensinnäkin tulemaan myös toimistolle, koska kiitos korona, niin täältä niin kuin etätöistä tuntuu vieläkin olemaan vähän vaikea tulla takaisin toimistolle. Me kuitenkin haluttiin, että kun meillä on eri ihmisiä, niin kuin eri toimistoista, eri yrityksistä ihmisiä, että meidän pitää myös alkaa niin kuin rakentaa sitä yhteisöä. Ja näin, mutta otettiin niin kuin mukaan ja sitten me myös kommunikoitiin mahdollisimman paljon ja aika alkuun piti myös kommunikoida se, että hei, emme ole muuttamassa nyt sieltä suht Helsingin keskustan tuntumasta 60 kilometrin päähän jonnekin. Se on tärkeä ihmisille. Kyllä, että piti tulla tosi nopeasti ilmi, että pysymme aika lailla samalla seudulla, missä pääosa näistä yhtiöistä jo silloin oli. Ja sitten me tehtiin ihan kommunikaatiosuunnitelmaa ja otettiin mukaan paljon niin kuin eri ihmisiä, joiden me tiedettiin niin kuin viettävän paljon aikaa siellä toimistolla. Niillä on työn puolesta vaatimuksia, että meilläkin on kuitenkin ihmisiä, jotka liikkuu, ne tekee lähitukea, niillä täytyy olla myös välineitä ja sitten me tehdään niin kuin työtä, joka vaatii hyvät koneet, näytöt ja kaikki tällaiset, että tämmöiset asiat otettiin huomioon ja siinä sitten projektipäällikkö niin kuin vastasi siitä, että näitä eri aspekteja kysyttiin ja kommunikoitiin ja käytiin säännöllisiä keskusteluja. Miten teidän henkilöstö otti tämän keskustelun vastaan? Oliko sieltä helppo saada niitä vastauksia vai oliko se jonkunlaista muutosvastarintaa vai oliko se hyvin yksilöllistä? No mun mielestä tämä on ollut niin kuin yksi helpoimpia osa-alueita tässä meidän kokonaismuutoksessa, että musta tuntuu, että ihmiset sen jälkeen, kun ne sai tietää about missä me ollaan ja että edelleen pääsee julkisilla ja autolla, niin tavallaan helpotus. No niin, jes, tämä ei ole niin iso muutos. Ja sitten sai alkaa niin kuin kertoa, että no hei, musta olisi kiva, että siellä olisi sitä tätä ja tuota. Ja me oltiin aika mun mielestä, tai niin kuin, että ihmisiltä tuli niin kuin tosi realistisia ja järkeviä pyyntöjä ja toiveita, että niitä on pystytty myös niin kuin toteuttamaan. Ja se tila on mun mielestä muutenkin suunniteltu niin, että se myös antaa mahdollisuuden niin kuin muokata sitä, että mun mielestä ihmiset on ollut pääsääntöisesti vaan innoissaan siitä, sit kun tavallaan pääsi yli siitä, että vanhasta piti luopua, mutta kukaan ei ole sanonut, että vanha olisi ollut parempi. Kaikki on niin kuin tykännyt tosi paljon kyllä ja se on semmoinen, mihin me niin kuin aina sanotaan, että koko Suomesta, että kaikki vaan aina sinne, jos joku käväseekin Helsingissä, niin tuu toimistolle ja näin. Niin. No miten nämä muualla Suomessa olevat toimistot, niin millä tavalla pääseekö ne osallistumaan tähän millään tavalla vai onko heillä ollut sitten semmoinen oma kehityskaari? No joo, eivät osallistuneet tämän suunnitteluun niinkään, että me ollaan oltu koko ajan hyvin selkeitä siinä kommunikaatiossa, että kaikki ovat aina tervetulleita toimistolle ja ylipäätänsä me kannustetaan, että kyllä ihmiset niin kuin, että jos työtilaisuuksia tai muita tulee toisille toimistolle, että menkää sinne niin kuin tapaamaan kollegoita ja näin. Ja kyllä meillä on Jyväskylästä porukkaa, jotka tulee tupareihin ja afterworkeihin omaksi ja meidän iloksi ja näin. Että kyllä se yhteisöllisyyskin on tässä kasvanut paljon koko ajan. Meidän muilla toimitiloilla on tehty enemmän vaan sitä semmoista
brändi niin kuin ilmeen freesausta, että kyllä varmasti niin kuin on tarvetta tässä pikkuhiljaa vähän miettiä muitakin juttuja. Ja sitten toki se, että nyt kun mietitään ihan tämmöisestä niin kuin puhtaasti HR-näkökulmasta, niin se, että nythän me tehdään työterveyden kanssa yhteistyössä esim. Työpaikkaselvityksiä, että me ihan aidosti ymmärretään, että minkälaisia nämä meidän toimitilat on, mikä siellä toimii, mikä siellä ei toimi, onko siellä riskitekijöitä tai tällaisia, jotka Siis näissä muissa kuin tämä uusi toimitila. Helsingissäkin on jo tehty, että me pyydettiin silloin heti työterveys niin tavallaan tarkistaa se. Ja nyt me tehdään sitten niin säännöllisesti, me mennään kaikki meidän lokaatiot Suomessa läpi. Ja tämän kautta myös kerätään niin sitä informaatiota, että onko niin tavallaan niin pakottavaa syytä tehdä muutoksia pian. Osa meidän tiloista näissä muissa kaupungissa on aika vanhoja. Ja sitten tietenkin lähdetään niin suunnittelemaan pikkuhiljaa sitä, että minkälaisia, tai totta kai on tiedossa vaikka vuokrasopimukset, että minkälaisia siellä on ja missä kohtaa mitäkin voisi tehdä, mutta että tämä Helsinki nyt oli semmoinen selkeä iso kokonaisuus, joka piti tehdä, ja nyt sitten ehkä tässä niin kuin jollain aikavälillä tätä nyt sitten mietitään, että mitä muuten, ja sitten niiden työterveyden raporttien pohjalta. Toi on niin kuin hyvä nosto, koska tosi monesti varsinkin tuolla niin kuin muualla Suomessa, niin ne toimistot on, niin kuin sanoit, vanhoja. Ja sitten siellä voi tulla just ihan tämmöisiä ilmanvaihtoasioita, että ei ole vaikka viilennystä ja muuta tällaista, mitkä vaikuttaa selkeästi työtehoon ja ihmisten hyvinvointiin ja kaikkeen muuhun. Niin on, niin kuin, tai sanotaankin kaikille asiakkaille aina, että on tärkeää ainakin tsekata, että se toimintaympäristö on niin kuin tasalaatuista niin paljon kuin sitä pystyy tekemään, mutta ihanaa, kun te olette huomioinut jo noita. Niin, on huomioitu, mutta varmasti saisin palautetta, että pikkasen nopeamminkin voisi tehdä, mutta että ollaan tietoisia tästä tilanteesta. Niin. Ja siitä kun viestii, niin sekin on sitten, että prosessissa on, niin varmaan helpottaa tuskaa. Osaa odottaa. No miten sä toimit kuitenkin henkilöstöjohtajana, niin miten sä koit, että minkälainen rooli HR:llä oli tässä muutosprojektissa tai toimitilamuutosprojektissa? No, toimitilamuutosprojektissa, no kyllä se oli ihan iso. Mä taustutan sen takia, kun meillä on vähän ollut sellainen kokemus, että HR jää vähän niin kuin sivuun näistä projekteista, joissakin asiakkuuksissa ja joissakin ihan niin kuin sen takia, että se koetaan täysin tämmöisenä fyysisenä, teknisenä projektina, että siihen ei puhutaan vaan niin kuin tiloista ja neliöistä, ja sitten taas joissakin asiakkuuksissa, niin totta kai ne on siellä mukana, niin sen takia mä tässä kysyn, että millä tavalla niin, kyllä tämä oli aika HR-vetoinen, joo. Vaikka nyt tämän ääneen sanonkin, niin en mä nyt suoraan sanottuna en ole ihan varma, olisiko se tapahtunut ilman. Ei, meillä oli kyllä kova tahtotila ja eritoten meidän niin kuin toimitusjohtaja ja myös meidän operatiivinen johtaja ajoivat tätä niin kuin tosi voimakkaasti, että täytyy ja halutaan ja pitää olla just eikä melkein sitten niin kuin homma kasassa ja näin. Mutta kyllä, että projektipäällikön kanssa tietenkin suunniteltiin tosi tarkkaan just sitä viestintää ja mitä tapahtuu missäkin vaiheessa ja mitä pystytään toteuttamaan. Ja jossain väärin HR-roolissa niin olin myös niin kuin toki siinä viestintäroolissa, mutta sitten myös vähän niin kuin katsoin sen päälle ehkä budjettipuolelta ja näin. Mutta meidän projektipäällikön kanssa oli hyvin niin kuin semmoinen selkeä, hyvin toimiva ja sitten meillä oli myös muita tekijöitä siinä mukana, mutta ehkä nyt lyhyt vastaus sun kysymykseen oli, että ihan ehdottomasti HR on niin kuin mukana, koska kyllä mä väittäisin, että meillä myös ajatellaan, että HR on sitä henkilöstöjohtamista, miettii sitä työntekijäkokemusta, niin, ja osaa niin kuin sanottaa sitä siinä kyllä, missä esihenkilöt esimerkiksi niin kuin totta kai on niin kuin sen oman tiiminsä edustajia ja tavallaan hyviä puhemiehiä ja naisia asioissa, mutta ei ollut niin kuin kysettäkään, etteikö minä tai mun tiimi olisi oltu mukana. Kyllä. Ihana kuulla. Oliko jotain semmoisia asioita, mikä olisi tullut teidän niin kuin johtoryhmälle yllätyksenä? Teillä oli kuitenkin 13 yritystä
muutti saman katon alle? Ei. Meitä oli siis 13 plus 5 on tämä koko Frendys maanlaajuisesti. Ja Helsingissä meillä oliko meillä nyt 4 vai 5 yhtiöä, jotka tuli saman katon alle. Joo. Oliko siinä jotain semmoisia, niin tai ylipäänsä tässä toimitilamuutosprojektissa, niin tuliko siinä johtoryhmälle jotain semmoisia yllätyksiä, mitkä tuli uutena tai mitä ei ehkä mihin ei osattu valmistautua? No ei ehkä sellaisia varsinaisia isoja yllätyksiä. Ehkä se, kuinka tärkeää ihmisillä olisi, että olisi oma paikka. Siinä, missä me sanottiin, että ei ole paikkoja, eli saa vapaasti istua minne haluaa. Mikä teillä on nyt? Meillä on hybridi, eli siis meillä on tietyt paikat, joille kukaan muu ei mene istumaan tyyppisesti. Ja mullakin on kyllä yksi tietty paikka, mihin mä menen aina istumaan, jos ei nyt joku ole mennyt siihen ensin. Mutta ehkä se oli sellainen, tai ihmisillä oli ehkä huoli siitä semmoisesta omasta tilasta. Kyllä. Et se oli ehkä sellainen, mikä korostui, mitä mä sitten vähän niin kuin jo haastoinkin, koska mä oon sit nähnyt myös niitä vanhoja tiloja ja ollut silleen, että mä niin kuin lupaan, että katso nyt, että on 100 kertaa parempi. Että niin kuin, sä et voi kuin voittaa. Ja kyllä mä luulen, että kaikki on nyt kokeen tällä hetkellä olevansa sinänsä voittajia. Mutta se oli ehkä sellainen, mikä niin kuin hämmensi mua hitusen. Ja sitten toinen oli ehkä se, että me ollaan todella hyvien julkisten yhteyksien päässä ja kuinka paljon ihmiset autoilee töihin ja tästä vastuullisuusnäkökulmasta. Toivon tietenkin, että voin jollain tapaa tähän vaikuttaa. Miten otan kiinni tuosta parkkipaikasta nyt ensin mennään sitten tuohon omaan paikkaan, koska siitä en halua puhua. Mutta siitä parkkipaikasta just, että koska se tulee kaikissa hankkeissa, on aina yleensä se parkkipaikka, että se on vähän sama kuin se oma työpiste. Niin onko se suhteessa siihen, kun teitte kuitenkin aika kattavaa sitä esikartoitusta, niin siinähän selvisi aika hyvin jo, että kuinka moni haluaa tulla tai tulee autolla ja suhteessa paljon sitten vuokrattiin parkkipaikkoja. Miten se on niin kuin elänyt nyt, että onko siinä jotain trendiä, että ihmiset tulee vähemmän autolla vai enemmän autoja kuin silloin muuttovaiheessa? Kyllä se mun mielestä on ollut aika lailla se, mitä silloin ennakoitiin, että ei olla tehty oikeastaan mitään muutoksia. Joo. No tietenkin sitten, jos meillä on joku tapahtuma vaikka toimistolla, niin sitten voi olla, että sit on tiukkaa ja joutuu vähän miettimään, että minne autonsa vie, mutta tämmöisenä arkena niin mun korviin ei ole tullut sitä, että hei, hitto, mihin mä mun autoni laitan. Sitten mä itse tuun pyörällä, niin mä en näekään, että onko ne paikat aina täynnä vai ei. Aivan. Mutta siitä työpisteestä, koska sehän on varmaan jokaisen hankkeen se kaikista kuumin peruna, että onko minulle oma paikka siellä ja ei voi toimia ja missä se on ja onhan meidän tiimeillä paikat. Se mitä sanoit tuossa äsken, että sä suunnittelit tai ajateltiin aluksi, että on flexi kokonaan ja sitten se kuitenkin hakeutui siihen, että joillain on ehkä oma paikka. Osaatko sä vähän kertoa sitä tai jakaa siitä niin kuin ajatuksia, että oliko se sitten niin kuin väsytystaistelu, että kuitenkin ne jotkut ihmiset on aina samoilla paikoilla, vai teittekö te niin kuin selkeitä muutoksia siihen, jotka te kommunikoitte, että ok, että nyt on ihan ok, että jotkut voi olla. Ja miten niin kuin, mitä sanoisit niille yrityksille, jotka kamppailee on sama asian kanssa, että niin kuin, mikä, jos tekisit nyt uudestaan, niin ajattelisitko asiaa toisella tavalla tai monelta kantilta, kun se tuntuu olevan kaikille yrityksille niin kuin vaikeaa. Tahtotila on vähentää tiloja ja mennä pienempään ja pitää fleksiä, mutta sitten on niin tiukassa ne, että jotkut ihmiset haluaa sen oman tilan ja rauhan ja muuta. Että millä niin kuin tasapainoilee niiden kahden välillä? No ehkä se, että jos sä haluat sen oman tilan ja rauhan, niin sitten henkilö jää kyllä kotiin tekemään töitä. Ja se on ehkä, kun meillä on avokonttori, niin se on niin kuin ainut asia, mihin sitä on tullut palautetta, on se, että joskus niin kuin tavallaan, että se on hälyisää. Ja kun meillä on taustamusiikkia, josta kyllä kukaan siitä nimenomaisesta asioista ei ole sanonut, mutta ehkä sitten niin kuin, että on tullut jossain pulssikyselyissä, että jään toimistolle tai kotiin, koska toimistolla on hälyisempää. Mutta sitten toisaalta
mä niin kuin vaikka itse en huomaa sitä, kyllä mä kuulen siellä puhetta ja näin, ja meillä tehdään puhelintyötä ja näin, mutta mulle se on vaikka ihan ok, ja mä toisaalta nautin siitä, että mä kuulen niitä ääniä, enkä vaan höperöidy sinne kotiini. Mutta meillä se fleksipaikat versus omat paikat meni ehkä silleen niin kuin omalla painollaan, että me tultiin sinne, me muutettiin, meillä oli ihmisille muuttolaatikot ja sanottiin, että meillä on kuitenkin se puhtaan pöydän politiikka jo ihan tietoturvasyistä, ja se on toteutunut mun mielestä niin kuin aikas hyvin, että meillä on ihmiset, niin kuin, niillä on kaapit, missä niillä on kamansa ja sitten ne tuo paikoillensa niitä. Sitten meillä on muutamia, jotka on niin kuin selvästi, niin kuin, että nuo istuu aina tuolla, mutta kun meillä on runsaasti tilaa kuitenkin, että me ei olla ikinä niin kuin täpötön täynnä, niin ei tämä ole aiheuttanut niin kuin, ainakaan minun korviin niin kuin mitään ongelmia. Ehkä mä niin kuin ajattelisin, että niin kuin kaikkeen ei voi olla sääntöjä tai kaikkeen ei voi olla sanomista. Että kai nyt aikuiset ihmiset osaa tämmöiset menee sitten omalla painolla, niin löytää oman selvittää, paikkansa. että Niin. nimenomaan, että ei siitä ole mun mielestä ollut meille mitään. No miten kun sanoit, että teillä tapahtui tämä kaikki vähän niin kuin covidin aikaan ja covid muutti sitten työskentelytapoja ja no, muillakin yrityksillä on ollut haasteita houkutella ne ihmiset takaisin sinne työpaikoille ja on sovittu erilaisia pelisääntöjä riippuen totta kai ihan hirveästi siitä, että millä toimialalla yritys toimii ja kuinka paljon tarvitaan ihmisiä olevan läsnä, niin miten teillä on muuttunut se tilanne versus siitä, kun te avasitte tämän toimiston ja nyt onko siihen tullut muutosta, onko ihmiset enemmän paikan päällä? Eli nyt meillä on tämä uusi toimisto ollut 1,5 vuotta ja mun mielestä meidän niin kuin, siellä käy tasaiseen tahtiin ihmisiä kyllä, että kyllä joka päivä on ihmisiä toimistolla ja tietyt ihmiset on siellä niin kuin 5 päivää viikossa, että haluavat tavallaan, niin kuin, että työt tehdään työpaikalla ja kotona ollaan muissa jutuissa. Frendy itsessään syntyi tavallaan just siinä covidin loppupuolella 2001 kesällä, jolloin me oltiin vielä ihan eri lokaatioissa ja minäkään en ollut vielä silloin talossa että mä en oikeastaan tiedä, että miten covid on silloin niin kuin näyttäytynyt siellä, mutta ehkä meillä se tavallaan toimistolla olo versus kotona olo näyttäytyy ehkä enemmänkin siinä, että me ollaan, vaikka nyt itse sanoinkin, me ollaan hyvin joustava yhtiö, että me pyritään sellaiseen joustavaan työn tekemisen malliin, että sä teet työtä siellä, missä pystyt sen tekemään hyvin ja tehokkaasti, ja luotetaan siihen, että ihminen niin kuin pystyy itse sitä määrittelemään. Mutta meillä on myös ollut tilanteita, että sitten on niin kuin tavallaan todettu, että nyt olisi ehkä hyvä tullakin toimistolle. Ja varsinkin tämmöisessä valtavassa muutoksessa, mitä me kaiken kaikkiaan organisaationa käydään läpi, niin vaikeat asiat tuntuu vielä vaikeammilta, kun sä oot kotona yksin niiden kanssa. Pähkii yksinään niitä siellä. Versus se, että sä tulisit toimistolle, jossa sulla on mahdollisuus keskustella siitä aiheesta spontaanisti tai jopa saada perspektiä ylipäätänsä, että hei, ei tämä ehkä olekaan ihan niin pahasti kuin on. Meillä on niinku oma tämmöinen henkilöstökäsikirja, jota me ollaan niinku muun muassa luottamusvaltuutetun kanssa tehty, ja meillä on niinku siellä tämmöinen ohjeistus tai suositus, että 1-3 päivää toimistolla. Ja mä en haluaisi nähdä, että me niinku tavallaan pakotettaisiin koko henkilöstö, että meillä täytyy olla aina näin ja näin monta päivää, koska mä edelleen koen, että niin mäkin tykkään valita aamulla, että lähdekö mä toimistolle vai ei. Sen mukaan, että mitä vaikka työpäivän aikana tapahtuu, mutta tavallaan kyllä mä kannustaisin siihen, että siellä toimistolla käytäisiin enemmän, ja se on niin kuin henkisesti hyvä juttu, jos sä vaikka pyöräilet tai miten tulisitkaan liikkuen toimistolle, niin sä saat sitä fyysistä puolta siihen, mutta ylipäätänsä se myös vähän silleen, että sulla on aloitus ja lopetus sille työpäivälle. Että on mun mielestä merkitystä, ja aika hyvin nyt vaikka täällä meidän uudella toimistolla niin ihmiset kyllä käy, mutta enemmissä määrin. Ja se, missä se korostuu, on myös niin kun uusia työntekijöitä tulee taloon. No se on tärkeää. Niin nyt kun sun ei ole enää pakko perehdyttää ihmistä etänä,
mikä oli aikamoista silloin korona-aikaan. Ja että miten sä saat sen semmoisen yhteisöllisen fiiliksen, kun yrittää esihenkilönä, että menkää te nyt etäkahveille ja sitten ottakaa te etälounas ja niin poispäin, niin se oli se aikamoista. Kuulostaa aika teennäiseltä nykypäivänä, kun oikeasti on se vapaus, että hei, pidetäänkö aamupalaveri tai joku muu, niin se on niin paljon helpompaa. Niin, kyllä niin kuin ehdottomasti mun mielestä vaikka työsuhteen alussa, niin siellä toimistolla niin kuin pitää käydä. Joo. Kyllä. Joo. On tämä kyllä. Joo, ja kyllä sitä niin kuin itsekin huomasi, että sen covidin aikana niin sitä oli jotenkin, se maailma oli niin pieni ja koko se maailma oli siinä ruudulla. Siellä oli ne ihmiset ja siellä oli ne kontaktit, siellä oli se työ ja kaikki oli ruudun kautta. Niin vaikka nauttii siitä, että saa olla ihmisten kanssa, niin kyllä se oli yllättävän niin kuin vaikea opetella taas niin kuin siihen lähtemään pois sieltä kotoa ja vetää se raja, mikä on sitä etätyötä ja mikä ei ole ja muuta. Mutta hei, puhutaanko vähän siitä vastuullisuudesta? Millä tavalla te olette ottanut huomioon nyt tässä uudessa toimistossa vastuullisuusasiat ja oliko ne heti pöydällä silloin, kun sitä uutta toimistoa suunniteltiin? No oli ja ei. Mä luulen, että me ollaan niin kuin, tavallaan se on ollut niin kuin takaraivossa koko ajan ja meillä on kyllä niin kuin, tavallaan strategiassa on tämmöistä 3 peruspilaria, että henkilöstötyytyväisyys, asiakastyytyväisyys ja vastuullinen liiketoiminta, mikä tarkoittaa, että tehdään kannattavaa, hyvää bisnestä, koska sehän vaikuttaa sit myös sinne asiakkaaseen ja sinne henkilöstöön. Ja ollaan tätä pyritty parhaalla mahdollisella tavalla toteuttamaan, mutta ehkä vastuullisuus teemana nostaa koko ajan enemmän ja enemmän päätään, kun me ollaan nyt 2 vuotta seurattu muun muassa meidän päästöjä. Ja nyt juuri teemme ensimmäistä vastuullisuusraporttiakin, mikä tässä ihan kohta julkistetaan. Mutta toimitilan suhteen se ei ehkä ollut semmoinen selkeä kriteeri, mutta kyllä se aina niin kuin näkyy tavallaan siellä tekemisessä taustalla ja meidän niin kuin tämä vuokranantajayhtiö nyt ainakin paperilla niin kuin tuo aika paljon tätä vastuullisuusteemaa esille ja kommunikoi aika paljon, että mitä esimerkiksi siellä rakennuksessa tapahtuu, jotta vaikka päästöt on pienemmät ja energiankulutus vähäisempää ja niin poispäin. Mä edelleen ootan niitä muoviroskiksi ja niin pieni juttu kuin se onkin, mutta mun mielestä tällaiset niin kuin kaikki kierrätys pitäisi olla niin kuin automaattisesti joka ikisessä paikassa. No mutta sitten toki me mietitään, meillä on uusiutuva energian sähkösopimukset ja ollaan niin kuin tavallaan rakennettu toimiston toimintaohjeita niin, että muistan nyt ne valot laittaa pois ja tämän tyyppisiä asioita. Hyvin perusasioita ja sitten jos mä mietin meitä yhtiönä, niin kun puhutaan näistä eri scopein päästöistä, niin 1- ja 2-scopein päästöt, jotka on niitä, mihin me itse vaikutetaan tai mitä me itse tuotetaan, niin ne on meillä niin kuin hyvin minimaaliset. Eli tavallaan se ei ole se, siis jokainen asia merkitsee ja jokaisella asialla on vaikuttavuutta, mutta se, mihin meidän täytyy niin kuin vaikuttaa itse, on siellä scope 3. Joo. Ja silloin nämä toimitila-asiat on sinänsä niin kuin aika pienet, mutta toki sellaisilla pienillä jutuilla ja miten sä käytät eri resursseja, papereita tai sähköä tai mitä tahansa ja miten kierrätetään ja tämän tyyppisiä asioita, niin on sitten merkitys. Joo, ja noikin alkaa meillä projektipäällikkönä, kun on noissa projekteissa, niin se on koko ajan enemmän esillä, että meidänkin täytyy ottaa niihin kantaa ja välillä jopa sellainen tilanne, että täytyy niin ihan hankkia asiakkaalle tietoja ja konsultoida, että huomioittehan nämä asiat ja sitten kiinteistöllä saattaa olla jotain leads-vaatimuksia tai jotain muita, niin ne täytyy viedä sitten sinne projektiin, että huomioittehan nämä kaikki ja kaikki osa-alueet täytyy olla niin kuin rakentamisen aikana myös sitten hyväksyttyä ja otettu huomioon. Kyllä. Ja kyllä mä niin kuin toivoisin tavallaan, että kun lähdetään niin kuin uusiin tämmöisiin tilahankkeisiin, niin tavallaan asiakkaana niin kuin vaadittaisiin siltä tulevalta kiinteistöomistajalta, siltä vuokranantajalta niin kuin tietyn tyyppisiä tekemisiä ja näyttöjä siitä, että miten niin kuin vaikka ympäristötekijät ihan aidosti otetaan huomioon, että niin kuin jos jokainen yritys omalle agendalleen laittaisi sen, niin silloinhan se paine kasvaa ja silloin se muutoskin alkaa olemaan konkreettisempaa ja ehkä nopeampaa.
Ja sen huomaa monissa kiinteistöissä, että kun siellä ei esimerkiksi kierrätystä ole niin kuin hoidettu, että vaikka asiakasorganisaatio omassa toimistossaan haluaisi kierrättää kaikki, niin sitten kun menet jätehuoneeseen, niin siellä ei ole kuin energia ja biojäte esimerkiksi. Niin silloin se tuntuu niin kuin hirveän turhauttavalta. Kyllä, ja meillä on esimerkiksi täällä Helsingissä tämä tilanne, ja mä haluaisin sen ehdottomasti muuten. No, tämä vastuullisuus toimitilamuutoksissa ja kiinteistössä, tämä on melkein oman podin aihe. Voitaisiin miettiä sitä joskus jatkossa. Mutta vielä halusin semmoisen ottaa esille. Sä oot nyt tässä, onko se nyt 2 vuotta tätä muutosta? No, tässä kuussa. Niin, aivan, hyvin laskettu. 2 vuotta. Niin, jos sä katsot tätä matkaa taaksepäin, niin mitä siellä olisi semmoisia asioita, mitkä sä nyt tekisit toisin? Niin tarkoititko tämän toimitilan osalta? Niin, siis toimitila. Ei, siis tämän toimitilamatkan, että siitä kun te lähditte, te teitte päätöksen, että te menette saman katon alle ja etsitte tilan ja hienosti otitte teidän henkilökunnan mukaan vaikuttamaan ja kaikki muuta. Mun mielestä tämä kuulostaa sen niin kuin oppikirjan matkalta, mutta oliko siellä, nyt mietin, että niitä, jotka kuuntelee tätä podcastia, niin onko siellä jotain semmoisia kohtia, jotka sä flägäisit, sanoit, että tässä kohtaa kannattaa olla tarkkana ja tämän olisi voinut ehkä tehdä toisin tai olisi voinut tehdä enemmän? Tämä on ollut niin valtava muutosmatka tämä koko 2 vuotta, että niin kuin meidän Friendyn näkökulmasta ehkä se toimitilamuutos on ollut niin kuin helpoimmasta päästä toteuttaa. Ja mä väittäisin, että niin kuin, en mä välttämättä muuttaisi siinä sinänsä mitään, paitsi ehkä sen, että me tehtiin se aika nopeasti. Että se oli ehkä hitusen tavallaan, että sitten kun siellä lähdettiin, niin sitten se niin, vähän niin kuin rytitsemällä meni läpi, että varmaan olisi niin kuin voinut pari niin kuin hengähdystaukoa siinä ottaa ja jotain ehkä vielä enemmän henkilöstöcheckpointteja tai jotain vastaavaa. Mutta sitten kun mä näen sen lopputuleman kuitenkin, niin ja se on mun mielestä tosi onnistunut ja meidän se palaute siitä on niin kuin hyvää, niin siinä mielessä niin en mä koe, että mun tarvii silleen jossitella sitä, mutta ehkä niin kuin se suunnitelmallisuus ja niin kuin realistinen hyvä aikataulu on ja hyvä kommunikaatio. Ja myös se sitten, että myös ne muutot muista lokaatioista sit sinne uuteen, niin ne tapahtui ja ne oli kyllä järjestelmällisesti tehtiin, mutta ehkä siinäkin olisi voinut antaa vähän enemmän aikaa ihmisille. Kun sitten me oltiin myös vähän silleen, mitä ei saa tuoda, että tämä on nyt uutta ja mitään romua ei oteta tänne. Ja sanottakoon tässä kuuntelijoille, että projekti oli tosi nopea, eli olisikohan meillä ollut 3 vai 4 kuukautta, kun me vietiin koko hanke läpi vuokrasopimuksen allekirjoittamisesta muuttoon. Eli poikkeuksellisen, ja siinä välissä oli vielä joulu ja uusi vuosi. Kyllä. Ja remontointiin ja siis koko tila. Koko tila remontoitiin ja siinä muutos johdettiin ja inventoitiin nämä vanhat toimistot ja tehtiin muutot ja sisustustyöt ja suunnittelutyöt ja kaikki. Että kuten tuossa Kaisun kanssa edellisessä podcastissa puhuttiin, että hankkeet ja sopimusneuvottelut on niin kuin todella nopeita ja ne menee niin siis pikajunan niin kuin lailla eteenpäin, niin teidän hankkeessa oli kyllä vähän niin kuin sama asia, että sinällään teillä oli projektipäällikkö ja vuokrasopimusneuvottelussa, niin saatiin hyvin niitä asioita sinne sovittua, mutta 4 kuukautta on tosi nopea. No se on kyllä että niin kuin kaikki kunnia sille, mutta Frendy veti kyllä sen niin kuin hienosti ja Tiina. Joo, se tuntuu olevan niin kuin yhteinen nimittäjä näille projekteille, että on ne isoja tai pieniä, niin aina menee hirveällä vauhdilla eteenpäin. Ja se on toisaalta se meidän tehtävä projektipäällikkönä ja johtajana sitten niin kuin pitää ne kaikki langat käsissä ja katsoa, että kaikki asiat, vaikka on tiukka aikataulu, niin ehkä meidän pitäisi kanssa jatkossa niin miettiä sitä, että onko jossain kohdassa, jossa voisi hidastaa, jossa joku semmoinen kohta, missä olisi aikaa miettiä. Ja sitten kun tulee väistämättä niissä projekteissa tulee semmoisia hetkiä, kun siellä asiakasorganisaatiossa ei tarvitse juosta, niin olisiko siinä sitten se hetki, että
HR:n kanssa mietittäisiin, että olisi. Niin ja tässäkin on tietenkin se, että Frendyn tapauksessa vuokrasopimuksia päättyi, joten se oli niin kuin kaupallinen ja taloudellinen ehto, että niin kuin oli fiksua päättää ne vuokrasopimukset tiettyyn aikaan ja sitten aloittaa uusi. Mutta se on aina hyvä niin kuin myöskin haastaa sitä johtoryhmää, että otetaanko niin kuin kuukausi tai 2 lisäaikaa ja maksetaan se. Mutta välillä se ei yrityksille ole mahdollista, että se kustannus on kuitenkin niin suuri sitten. Joo, ja kyllä mä oon niin kuin, kuitenkin jälkikäteen sitä mieltä, että vaikka se nyt vähän rytiskin, mutta että se meni kuitenkin hyvin, kaikki oli tietoisia, mitä tapahtuu ja milloin. Ja lopputulema oli hyvä, niin tavallaan tämä niin kuin sopii myös sinänsä meille. Sopii teille. Ja se on vähän kuin ottaisi laastari irti, että repäse kerralla. Niin siitä se lähtee. Siitä se lähtee. Joo. Hei, ihan mahtavaa keskustelua. Ja kiitos, että pääsit paikalle. Ja musta oli aivan, tässä olisi taas voinut jatkaa näitä keskustelua vaikka kuinka pitkälle, mutta ehkä me palataan näissä vastuullisuusasioissa vielä pöydän ääreen. Yes, kiitos Tiina. Mahtavaa ollut. Kiitos Tiina, kun tulit. Hyvää kesää. Hyvää kesää. Kuuntelit juuri Toimistolla podcastia. Seuraa meitä somessa ja löydät meidät osoitteesta jossa.fi.